Morjesta moikka vaan kaikille. Tänään pelataan vähän Robloxia, Jailbreak-nimistä peliä ja ollaan poliiseita. Ainakin tähän alkuun. Jossain kohtaa saatetaan vaihtaa, mutta ainakin tähän alkuun. Mä ihan swattia joutuu saada vielä, kun me ei olla ostettu ihme plussa juttu. Ja näistä pitää maksaa. Please sanoittaa ilmanen. Yes. Ja mä en oo mikä passengeri halua olla, kun mä haluan olla driveri. Mitä täällä jarrutetaan? Someone set off the ground shell. Joku pölli just chevelereitä. Tai jotain ihme. Nyt lähtee kyllä vilkut päälle. Ei ku... Häh? No valot. Mistä on vilkut? Mistä mä saan vilkut tähän autoon? Mistä ihmeestä tähän saa vilkut? Ei. Tulee näitä aukeavia ikkunoita koko ajan. Siinä meni joku. Bank. Pankki. Missä on pankki? Ei hemme. Musta tuntuu, että mut pidätetään, kun mä kaahailen täällä. Kun ollaan heistkästi. Ja cashia. Ei pysty. No. Miten tästä pääsee pois? Oi. Nyt mulla on vilkutti päällä. Tässä on tää rikollisten paikka. Jos mä menen tähän, ne ei avaa oven mulle. Mutta jos mä menen tonne kipe ylös, niin hop, nyt. Toivottavasti ei tuu junaa vastaan. Mä lähden vetämään tästä junan raiteita pitkin. Nyt mennään 80. Mopojakin nopeampaa. Tai ellei ne on rikollisten mopoja, sit ne voi olla viritettyjä. 80 mennään. Wup, wup. 500 kilsaa ylinopeutta, mutta ihan sama kuin jossain ryöstö, niin nyt muuten mennään. Wup. Päästiin ylös. Mikä täällä? Täälläkin on joku kriminaalien paikka. Kerkee. Ei. No nyt ollaan maalla. Hetkonen. Nyt mä koitan respawnaa. You died. Otetaan poliisin vaatteet tosta messiin. Pistoolia ja haulikkoa. Nyt ne ei enää tuu kettuilemaan mulle. Pirhana. Kyllä se tyyppi saa kunniaa, se joka koitti meikää saada tapettua. Poliisi. Miten mulla jäi nyt jumiin tähän pistooliin? Saamme jotenkin pois.
Ovi auki. Minä menen vartioimaan. Jos joku koittaa päästä pois vankilasta tuolta ruokailun kautta, niin se ei pääse minun vahtiin. Tää on luodin kestävä lasi. Oi vitsi! Kuka keksi pistää olla vankilaan luodin kestävän lasi? Kuka ampuu tonne vahtitorniin? Pitäis löytää jostain auto. Ja saada jotenkin tää pois tästä. Jos painetaan R. Sorry, load. Guuta. Kaikki rikolliset saa minun luodista. Bum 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 bum. Tulkaa koittamaan. Mulla on niin tarkka tähtäin tässä, että ei pysty. Mä voisin lukea nyt täältä. Näitä. Equip tools. Joo, noi. Mä katon nopeana kaikki, niin ei tuu sit enempää epäselvyyksiä. Kävin äsken vessassa, tapahtuiko jotain? Ja ei. No. Nyt mulla ei ole ainakaan mitään kädessä enää. Mutta kun mä tarvitsin tommosen auton tuolta. Hiput kun sais tommosesta vättiauto. Se ois komia. Kukas sä oot? Hetkone, se ampus minua. Tolle pitää nyt kyllä opettaa kuka on kuka. Jes, mä sain poliisikaveri. Hyvä apuvoimat. Kakkosen. Jes, saatiin se lukittu. Ois pitänyt ottaa... Se ampus minua, vaikka se on minun puolella. Tää on nyt kyllä vähän epäilyttävä. Olikohan toi rosvo? Tai miksi se ois tappanut toisen rosvo? Nehän ois tappanut minut silloin. Siis on 29. En oo tätä
Vissi kerran mä oon pelannut sitä ennen. Muuten, jos te haluaisitte nähdä jotain tiettyä peliä, jotain peliä tai jotain tollasta, niin pistäkää kommentteihin, mä voisin katsoa, jos mä saan tehtyä. Mutta siinä on siis kuitenkin tossa rosvo. Nyt takaa jo. Niin. Siinä on sit kuitenkin joku semmonen, että esimerkiksi joitain pelejä mä en pysty vaikka tekemään. Hitsit se pääs karkuun. Ja nyt mua tuli tätä. Apuvoimat, hei! Se on toi. Ampuu tuolta ylhäältä. Niin, joitain pelejä mulla ei oo, mutta mä voin koittaa sit, jos mä saisin ostettua. Ja nyt on autojumissa. Kato, jos saataisiin työnnettyä tää pois. Ei, nyt minäkin oon jumissa. No, paljon mulla on rahaa. Mistä näkyy rahaa? En tiedä. Ai, tätä pystyy lyömään. Boing, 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 boing. Nyt voitais kokeilla olla rikollisia. Yes, I want switch. Nyt meidän pitäisi päästä täältä jotakin pakoon ja sehän onnistuu täältä tällä. Ja me openataan tää. Mennään tänne. Lähdetään karkuun. Karkuun! Karkuun! Ei tänne ton. Ei tänne. Täällä on vapaus. Njuu. Dead drop. Eli tonne ei saa tippua. Kumpaan suuntaan? Tonne varmaan, kun tuolla toisella puolella seinä. Pitääkö tästä? Ei pidäkään. Tosta vaan se ylös. Nyt on onnenpäivät. Nyt on onnenpäivät. Nyt on onnenpäivät, kun päästään pois täältä. Vankilasta karattu. Nyt mä tarvitsin jonkun. Tuossa on auto. Kato, jos mä ton auton saisin. Joku lähti poliisiautolla tosta. Oh no. Onneksi täällä. Meidän bruh-auto. Sitten voitaisiin käydä varastamassa vähän, niin saadaan vähän rahaa aseisiin, jos joku poliisi koittaa tulla, niin toinen rosvo tulee siitä vastaan. Täällä on bileet käynnissä.
Ei vitsi. For sale. Ja tätä myydään. Mä luulen, että voi varastaa. Mistä tältä voi varastaa tavaraa? Tuolla. Shit. Käydäänkö varastamassa lentokone? No käydäänhän me. Kaadetaan puu ja sitten täältä. Ei, menin ohi hyppyristä. Ei lentokone, älä kerkeä lähteä, kun mä haluan varastaa sut. Rei. Mikä luksuslentokone tuolla? No kai tämänkin nyt pystyy varastamaan, herran jumala. Luksusauto. Eiku lentokone. Lounge. Se maksaa. Jos löytyisi joku paikka, millä voisi varastaa, niin käytäis ryöstöretkellä. Mitä? Taisin painaa väärää nappia. Tossa. Miten tuonne pääsit sisälle? Varmaan pitää odottaa, että se on auki. No sulla on hieno auto. Se on poliisi. Oh no. Ja sillä on joku supernopeus. Kiva. Jes, sai ohi. Nyt on auto tontissa. Siinä meni sähkölinjat. Aivan sama, mulla on poliisi perässä. Voisiko joku tulla jelle pimeään? Mulla on poliisit perässä ja mun auto menee vaan 60. Nyt se menee 85. Selvä, jotkut aukes just. No, täällä on semmonen meno, että tästä kun mä ajan ohi, niin se varmasti jää. Nyt oli... Please jäi. Se jäi. Jes, se jäi onneksi. Jäi poliisin olemaan näppejä. Käydään ryöstää Donute-paikka. Kuule Seppo, mä tuun donitsit. Syödään tää. Nyt. Tuu hyvä saalis, tuu hyvä saalis, tuu hyvä saalis, tuu hyvä saalis. Se meni...
Ja että mun pitäisi pysäyttää se vai? Sanoisiko toi jotain, että mun pitäisi pysäyttää? Mutta tää on peli, miksi tää peli tästä? You don't have any money, come back later. No syödään tää donitsi sentään. Käydään kattoo, jos Chevrolet... No, korukauppa aukeisi ihan just niin. For sale. Nyt miksi täällä on näin monta taloa myynnissä? Tossa on joku volkaano. Ja siellä on yksi tommonen rikollisten paikka. Ja tällä kertaa toi oven pitäisi aueta mulle. Katsotaan hyväksyykö mut. Totta kai hyväksys. Mä en tiedä, että täällä on tämmönen... Mä en just ajanut tommoista 100 tonnin autoa päin. Tosta saa aseita. En mä Passengerissä halua kun tuohon... Että. No täällä on hienoja autoja ja... Tää vissi myy jotain. Mistä tää johtaa? Ulos täältä. No. Miksei nää aukea ajalla? Nyt mä en kyllä ihmettele enää, miksi ne karkaa aina tuolta, jos oot poliisi. Toihan maailman parasta vaan kerätä tuo kaikki ulospääsyt mahdollisuus ja poliisit ei pääse sinne ja siinä on autokauppa. Lähetääs ajamaan. Valot päällä tietenkin, jos tulee pimeitä kohti. Suoraan poliisiaseman vierestä ja poliisin vierestä ja... Tän takia meillä oli valot päällä. Heti kun tulee yö, niin meikä näkee, mutta kukaan muu ei kerennyt näkemään yhtään mitään. Jäänyt puhelin äänelliselle. Kyllä vielä ryöstää yksi paikka ja hommataan sillä jotain ja sitten tää video on purkissa. Minkä mä voisin ryöstää täältä näin? Tuonne kaupunkiin kun pääsis. No mennään suoraan sinne. Kuka meitä estää ajamasta suoraan? Suoraa tietä ja suoraa tietä. Tämä auto ei tarkoitettu maskotteihin. Pitäis päästä. Jes, päästi. Voiko ton auton pölliä? Räjäytä se! Mä ammun se.
Mistä mä saan pommeja? Niin. Lähdetään sitten tuosta joku toinen paikka. Tuolla myydään swattiautoa. Pankki kai on auki. Onneksi toi oli rikollinen, jos tois pankki aukesi. Joo, tää menee ryöstää korukauppaan, niin mä menen pankkiin. Sano poliisi ihan mitä tahansa. Jos mä näin kauan odottanut, niin kai se nyt pitää päästä joku paikka ryöstämään. Enter code. 1, 2, 3, 4. Redeem. Ei, mut pistettiin käsirautoihin. Mitä mä oon tehnyt? Oh no. No, mutta video alkaa olla kohti 30 minuuttia jo pitkä, niin musta tuntuu, että tämä video oli tässä. Muistakaa kommentoida, mitä pelejä haluatte. Muistakaa tykätä, tilata. Ja kaikki tykänneet saa, en mä tiedä, apinoita syövän gorillan. Joo, se on hyvä idea. Ja muistakaa tilata, tykätä ja kommentoida, mitä pelejä haluatte. Nähdään ensi videossa. Se on moi!